Ympärillä niin räjähtelee. Mitä poliisit? Häh? Mitä ne ampuu? Ei ainakaan mua eikä sun isäs. Ei oo siitä pelkoa. Missä mun auto? Painetaan parhaan kaverin kanssa pelin nappulaa. Onko se kyydissä? On. Alapas tulla, pikkuvauva. Ei tehdä tehtäviä nytten, äiti. Jos se sinua harmittaa, niin kirjoita kommenteissa. Ei oo sit mun ongelmaa. Mä alan sanokaa kommenteissa, kuinka usein mä alan tekemään näitä GTA IV-videoita. Mä tein äsken just tällaisen hienon virityksen. Mulla on enää 15 minuuttia aikaa kuvata. En mä sitä koko aikaa varmaan ala kuvaamaan. Mut jos pidätte tästä videosta, mitä minä teen kaverin kanssa, paitsi että se kaveri on mummeli. Eiks niin, mummeli? Mummeli! Joo. Hienoa rantadriftiä. Mulla on hieno R-vika, mut ihan sama. Kyllä mä silti voin tehdä näitä hienoja rantakrosseja. Ei mulla kyllä kunnon R-vika oo, mut pieni R-vika. Sellainen vamppi R-vika. Niin, mitä hittoa? Ovi aukes kesken matka. Ajetaan parhaan kaverin kanssa rannalla nappulasta. Että tää on surkeeta. Come on, Nicholas. Ei mennä, äiti. Mennään. Ei taideta. No Mennään. mitä? Siellä. Sä laitoit ne. Mitä? Auto edessä. Aita rossia vähän se. No voi perää. Osa. Väistä. No tää helikopterikin oikein siihen tulee. Come on, Nicholas. Ympärillä niin räjähtelee. Hasta la vista, baby. Valitaan asetta. Hehehe. Merry Christmas. Come on, Nicholas. Ympärillä niin räjähtelee. Tämä on hienoa työtä. Mitä? Mun kaveri kuoli. Oliks kiva kuolla? Joo. Ok, Maken kanssa ilmaan nappula. Äiti! Hyi! Hei. Come on, Hei, Nicholas. äiti. Ei siihen kannata räjähtää. 3. Me kulutettiin sinkkuja. Tätä ei pysty ketään vastustelemaan. Älä kiusaa, poliisi. Come on, Nicholas. Come on, Nicholas. Piipaa, siitä vaan piipaa. Piipa. Lähdetäänkö ilmaan, äiti? Mennään uudestaan Maken kanssa ilmaan. Nyt mä tiedän.
Miltä tuntuu, Make? Ei miltään makea. Selvä. Mennään sitten helikopterilla, jos ei tunnu miltään. Mä luulin, että yksi hyvempi on se. Mutta se oli kipis. Ja common colors.